Hei vaan kaikille. Mä oon tässä seurannut eri kanavia, YouTube-kanavia ja myöskin ihan tuolta sosiaalisen median alustoilta useammankin eri henkilön tällaisia, voisiko sanoa, selvänäköä tai remote viewingia tai kuka käyttää mitäkin termiä sitten tälle selvännäölle, niin katselmuksia niin lähitulevalle ja tässä mitä on odotettavissa äitimaan ylösnousemusprosessin johdosta tällä fyysisellä tasolla, 3D-tasolla, missä me nyt elämme ja olemme. Ja tietysti näistähän puhutaan eri aikalinjoista, rinnakkaistodellisuuksista. Ja silti kuitenkin on näitä tällaisia julkaistu näitä, voisiko sanoa ennusteita, ennustuksia. Ja näitä nyt on ihan tässä lähiaikoina tullut kovinkin monta, mitä mä oon sattunut seuraamaan, huomaamaan, että näitä kauhuskenaarioita on tullut. Että nyt pitäisi varautua kumisaappain, sadetakeen, ehkä pieni paattikin olisi kiva tänne, jos pystyy vaan niin lähellä asumusta sitten, niin että omaa veneenkin, en tiedä, mutta joo. Niin, kuitenkin vaikka näistä puhutaan tuolla henkisissä piireissä, että on eri aikalinjoja ja todellisuuksia, mutta silti pitää niitä kauhuskenaarioita toinen toistaan tukien, kun yksi aloittaa, niin toinen tukee ja haluaa tuoda sen julki, että juu, kyllä minäkin tällaista näen. Mutta mä päätin myöskin sitten kokeilla ihan, että näiden tarotkorttien välityksellä ja kysyä kysymys, että mitä on odotettavissa nyt sitten tämän äiti Gaian, äiti Maan ylösnousemusprosessin aikana, että tapahtumista täällä fyysisellä tasolla ja liittyen näihin luonnonmullistuksiin, millaista on odotettavissa. No kyllä tähän nousi useampikin suurten salaisuuksien kortteja, että suuria arkana kortteja ja ne on aika voimallisia ja niin kuin tässä nyt näkyy tuosta ylhäältä keskimmäisenä tässä vasemmalla on Devil, paholainen, sitten on kuoleman kortti ja Chariot, vaunut ja Wheel of Fortune, eli onnen pyörä. Ja myöskin kuu. Mut mä nyt näkisin näin, että tämä ylösnousemusprosessi, niin nämä kortit vastaa mulle, jota mä näen tässä selkeästi, että tämä ylösnousemusprosessi maa-äidin osalla on jo ollut käynnissä pitemmän aikaa. Ja siellä on kyllä paholaisen voimakkaat energiat, jotka liittyy sitten just tähän fyysisyyteen, tapahtumiin ja kaikenlaiseen riippuvuuksiin. Et äitimaan riippuvuudet fyysisellä tasolla, niin nehän liittyy kyllä kaikkeen taivaan kappaleisiin ja monenlaiseen tuonne ulkoavaruuden muihin planeettoihin. Ja nyt sitten tämä voimakas, mitä kerrotaan, on jonkun verran jo kallistunut akseli ja että se olisi sitten vaikuttanut näihin luonnonmullistuksiin ja niinhän on tapahtunut. On enemmän voidaan sanoa, että viimeisten
30 vuoden aikaan on säässä ollut huomattaviakin muutoksia. Tuulet on voimistunut, että ne on melkein niin kuin harvemmin on niin sanottuja tyyniä päiviä. Ja toki tietysti näitä on ollut tsunameja, pyörämyrskyjä, tornadoja, jopa sitten täällä Pohjolassakin on näitä pikkusia pyörämyrskyjä, mitä ne nyt on, voi sanoa, niin niitäkin on enemmän. Ainakin niistä on kerrottu. Että kyllä täällä on ollut myllerrystä ja kuolemakortti on sitten tietynlainen päätös, joka sitten päättää yhden osan ja sieltä sitten uudistutaan, synnytään ikään kuin uudelleen. Ja tässä nyt nähdään sitten on tämä Chariot ja mä näkisin kyllä, että siellä ollaan hyvinkin vahvasti niin saatu maaäidin ylösnousemusprosessin aikana pidettyä tätä, ettei ole tullut sen suurempaa koko maaäitiä koskettavia mullistuksia, luonnon mullistuksia, että kyllä vahvasti siellä on, vaikka nämä kuvastaa tässä nämä Baalea ja Sphinx hahmoja kuvastavat ratsut, mitä näitä nyt kutsuisi, niin siinä on vetoa kumpaankin suuntaan, mutta täällä ollaan kyllä niin pidetään sitä hallussa, että se meno menisi tasaisesti eteenpäin. Ja sitten siellä jatkuu, niin on Wheel of Fortune, onnenpyörä. Ja se kyllä tulee muuttamaan sitten sitä, mitä on tässä aikaisemmin jo nähdään, mitä on ollut. Että se saattaa tulla hyvinkin nopeasti, se muutos. Ja minun mielestä se muutos on parempaan suuntaan, eikä suinkaan vielä suurempia skenaarioita ja mullistuksia ja pelkoa ja tämmöistä aiheuttavia asioita planeetan asukkaille. Ja vain. Toki tässä vielä nähdään, niin on, ettei ei kaikki ole vielä selkeätä, mutta loppujen lopuksi kuukäänteisenä niin se selkeyttää tämän asian. Että sieltä mennään selkeämmille, tasaisemmille, niin sanotusti vesille. Ja mä en näkisi, että tässä on enemmän myllerryksiä, koko maaplaneettaa koskettavia luonnon myllerryksiä, tapahtumia suuremmin, laajemmalle alueelle yhdellä kertaa tulossa. Et siellä ollaan niinku äitimaa on kyllä tavallaan ajan mukana tässä ja pyritään sieltä nämä äitimaan energiat niin hallitsemaan sitä ja siellä kyllä näkyy myös mä näkisin kyllä, että siellä ollaan avustamassa äitimaata. Että ei ole yksistään äitikaijan energiat. Voisiko sanoa tämmöisiä puskureita, että näinkin hyvin ollaan tultu. Toki siellä on myöskin semmoista paholaisen energiaa, joka on ollut tuolla, että on pyritty saamaan tätä, voisiko sanoa, lisäämään ja tehostettua näitä luonnonmullistuksia. Ja kyllä se näkyy ja se on tuonut myös sitä kuolemaakin tuolla. Mä en näe tätä synkkänä ollenkaan. Että illuusiot ja olettamukset ja pelkoenergia tulee päätökseen, epätietoisuus katoaa.
täällä on tämä muutoksen onnenpyörä, joka muuttaa tämän kaiken, mitä täällä näkyy. Että on ollut jo. Tällaista. Tämä on nyt, mitä mulle nämä tarotkortit näyttää tästä äitimaan ylösnousemusprosessista ja kuinka se tulee mahdollisesti vaikuttamaan ja näihin luonnon mullistuksiin ja tuleeko se vaikuttamaan millä tavoin. Minä en näe, että se tästä enää pahenisi, päinvastoin. Oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille. Hei hei.